Anteeksi. Joo, tervetuloa tähän videoon tällä kertaa, että täällä ollaan tällä kertaa täällä. Että tänään kiva, kun tulitte sinne kotikatsomaankin kaikki sinne katsomaan. Että kiitos, kun tulitte kaikki katsomaan tätäkin videota. Että tänään olisi tarkoitus pelata vähän jotain mun lempipelejä. Tää on tämmönen oma lempipeliesittely. Bruh. Okei. Mä testataan jotain toista peliä sitten, kun tuo peli ei toimi. Katsotaanko, että mitä täältä löytyy. Tää on lempipeliesittely. No pelataan vaikka tätä peliä. Tätä mä en oo pelannut varmaan ollenkaan. Mutta eka kerta. Tää on itse asiassa Let's Play-sarja. No niin. Niin siitä sitten selviydyttiin. Pelataan vähän tämmöisiä kivempiä pelejä tällä kertaa. Testaanko tätä peliä sitten, jos tää toimii. Joo. Koska sitten tykätä ja tilata ja laittaa kommentteja, että mikä näistä peleistä on sun lemppari. Tää vaikuttaa oikein toimivalta. Tuolla pikkuteliltä. Tää voidaan aloittaa vaikka tällä ihan ekalla tuolla. Oho. Ihan ekalla tuolla. Tällä. Mikä hahmohan me otetaan? Laita kommentteja, että mikä on sun lempihahmo. Okei, katsotaan mitä tää on. Extra vaan. Sitten heti tuosta tommonen kiva ylläri-pylläri. Katsotaan mitä mahtaa käydä. Ei osuttu tuon toisen vihreisen, mutta ei se haittaa. Koska vielä on 11 palloa jäljellä. Tässä pelissä siis pitää saada kaikki nämä oranssit otettua tästä pois. Muistakaa sitten... Häh? Ai mitä? No kyllä se vieläkin kuvaa, että... Oota, mä laitan kotikatsomoille paremmat näkymät täältä. Kotikatsomat on nyt korjattu tähän väliin. Voiko tää toimia? Voi vittu!
Yes. Ei! Melkein meni. Ei se haittaa. Mitä ihmettä? Noniin. Oi! Joo, jatketaan samaa mallia seuraavassa kentässä. Yes. Tätä samaa hahmoa vaan. Oi! Mitä ihmettä? Kyllä mä en jaksa pelata. Huono peli. Jaksa enää. Voin lopettaa. Pianko? Mä laitan toista peliä sitten ensi kerralla. Mun syy olettaa tykkäsi jo kommentti, mutta aika laittako muuta. Ja tilaus. Ja sitten jakaa kavereille ja parhaille muillekin.